Pauli. No, kun esittelit tuossa nyt suuren joukon noita ateistien kirjoja, joissa nyt käydään sotaa kristinuskoa vastaan, niin mikä sun käsitys nyt Vapaa-ajattelijaliiton puheenjohtajana on siitä, että millä tapaa, mikä on merkittävintä ihmisten ajattelun kannalta, sekö, että julkaistaan kirjoja, kirjoitetaan kriittisiä huomautuksia Raamattuun ja erilaisiin uskontoihin muutenkin, vai sekö, että ihmiset perehtyisivät tieteelliseen maailmankuvaan. Jotenkin helposti tavallisille ihmisille syntyy sellainen käsitys, että esimerkiksi Darwin, joka on nyt hyvin ajankohtainen liittyen näihin lajien syntykirjan ilmestymiseen ja muuten, niin tuntuu siltä, että Darwinilla on ollut hirvittävän paljon suurempi vaikutus koko maapallon mitassa ihmiskunnan ajatteluun menneisyydestä, synnystään ja luonnosta yleensä kuin uskontokritiikillä sinänsä. Miten sinä ajattelet, että miten nämä kaksi asiaa suhtautuu, että olisiko esimerkiksi ateismin kannalta viisaampaa levittää vain darwinismia ja vaikkapa meidän tähtitieteilijän käsitystä maailmankaikkeudesta, kuin että kritisoisimme Raamattua tai kumpi niistä on sun mielestä niin kuin tärkeämmän asiaa? Tuo on erittäin hyvä ja ajankohtainen kysymys. Tosiaan Darwinin evoluutioteoria, joka selitti ihmisen synnyn varhaisemmista kantamuodoista, niin teki tyhjäksi Jumalan luomistyön. Ja Esko Valtaja on kritisoinut tätä, että minä sanon, että teki tyhjäksi, mutta kyllähän kuitenkin tästä vaikuttaisi olevan sitten loppupeleissä samaa mieltä. Siis Valtaja on kritisoinut ilmeisesti sitä tapaa, millä minä tämän esitän, että minä olen kirjoittanut Jumalan pienellä, se olisi pitänyt kirjoittaa isolla. Eli Darwin on tehnyt ainakin tämän Vanhan testamentin ja Koranin Jumalan tyhjäksi, joka loi ihmisen. Näin ei ole. Olen kyllä aika pitkälti sitä mieltä, että tieteeseen on sisään rakennettu uskontokritiikki, siis tieteen metodi, joka on kriittinen ja nyt joudun käyttämään sivistyssanaa hypoteettis-deduktiivinen, eli laaditaan hypoteesia, siitä seuraa sitten tietyllä varmuudella, sitä sanotaan deduktiiviseksi päättelyksi, eli niistä alkuoletuksista seuraa väistämättä se johtopäätös, ja jos muodostetaan hypoteesin pohjalta koejärjestely ja osoitetaan, että näistä alkuolosuhteista ei seuraakaan noin, niin silloin se tarkoittaa, että se teoria tai se hypoteesi on väärä ja se heitetään roskakoriin. Eli juuri siihen perustuu tämä Jumala epäonnistunut hypoteesikirja. Eli en näe, että nuo olisivat toisensa poissulkevat, vaan ne ovat pikemminkin toisiaan täydentävät, mutta sitten siinä on kyllä strategisesti erittäin suuri merkitys sillä, että miten tämä painotus asetetaan julkisuudessa ja miten vapaa-ajattelijat esittävät asiat. Ja meillähän on muita yhdistyksiä, joihin kuulun Humanistiliitto, Skepsis ry ja Darwin-seura, jotka kaikki puolustavat tieteellistä maailmankuvaa, luonnontieteellisiä teorioita ja pyrkivät tuomaan ne kansan ulottuville ja selittämään asiat niiden avulla. Eli kyllä vapaa-ajattelijat ovat osa tätä ryhmittymää ja eihän siinä mitään itseisarvoa ole, että uskontoja vastaan jatkuvasti hyökätään, mutta yleensä itse vedän sen rajan siihen, että jos uskontojen nimissä selkeästi poljetaan ihmisoikeuksia tai jos enemmistön nähdään sortavan vähemmistöjä uskonnon takia,
niin kuin Suomessakin usein tapahtuu, vaikkakin aika pehmeästi, niin myös me ateistit olemme täällä hyvin pieni vähemmistö, joka jatkuvasti joutuu pitämään huolta oikeuksistaan. Ja uskontokritiikki on aina silloin paikallaan ja muistuttaa siitä, että mihin se enemmistökortin heiluttelu sitten perustuu. Se perustuu näihin rautakaudelta periytyviin tarinakokoelmiin tai jopa pronssiajalta periytyviin. Se on kyllä erittäin tärkeä kysymys, että missä määrin 2000-luvulla pitää perustella jotain väitteitä jonkun ihmisryhmän oikeuksista vetoamalla johonkin kirjaan, jonka vanhimmat tekstit ovat 5000 vuotta vanhoja.